Siinä se nyt on. Nyt käy ja toimii ja kaikki on kunnossa, saatana. Siinä oli. Tästä näin nämä kaksi. Kun tässä on tämä systeemi, näkyyköhän siihen kamerassa. Siellä on kaksi ruuvia, hieno säätö. Siinä on ruskutuspumpu ajatukset menneet. Mitenkään tämä on? Koko homma vähän ieti tuolta. Mä en sekä ryppää, että päässä on vielä tuotanut jostain, niin tää putki vähän se rikkinäinen. Pitää kyllä siellä laittaa ilmastointiteippiä päälle, niin mä sillä lähde yhtään mihinkään. Onkohan mulla tuolla raktorissa se? Sinne se on peräs hienosti. Kase ei saa, kun tämmönen kehitysvammainen tämä pää, että tuohon ei sovi mikään. Piti sitä kettingillä laittaa. Se on jämpti. Se on jämpti, kun pikkulapsi tekee, niin se on jämpti. Vittu, tuli tikkukäti. Se on tämmönen. Raktori täällä heittää. Kyllä täällä tavaraa kuskaa. Nyt laitko vähän virittelen tuota raktoria tuossa, niin paremmin päänen voimentimet ja kaikki siihen tulee. Vittu, mun piti hakea se saatana, mihin mä oon kävelimet. Vittu, mä oon lopullisesti se on. Olenko minä Jussi Rantapitkänen saatana Sevo? Lopullisesti. Vittu, ei täällä oo mitään. Tää on saatan vajaa, perkele. Tää täytän pankaman nippu siteen. Onko mun nippu siteen? Mä saan sitä kähentää tää muovipuska. Saas tuonkin käyntihin. Tämänkin paskalajan käyntihin. Tässä on tämmönen. Tämmönen. Mitäköhän tässä on? Tämmönen liinto. Tämä käy. Tää saattu. Tuohon saat tämän näin. Mistäkään mä et saa kyllä silleen. Sille et sä et tipu. Tai jotain. Ei tätä saa mistään. Mä laitan tuemaan sitten kuvaan videon, kun mä lähden tänne.